Ja toiselle karkki. Ja toiselle karkki. Joo, ei se on laatikko. Siis on laatikosi karkki. Joku siellä seuraajapäässä saattaa tunnistaa tämän merkin ja ehkä jo arvaakin, mitä tuolla paketin sisällä on. Mutta Max Speeding Rodsin kaverit otti yhteyttä sähköpostin välityksellä ja kysyi, että jos haluaisin tehdä video heidän tuotteistaan. Ja itse asiassa olin jossakin vaiheessa jopa katsonutkin näitä heidän sivultaan, ja nyt kun semmoinen mahdollisuus tuli, että ne halusi mulle tämmöisen lähettää, ja minä siitä videon teen, niin tokihan minä siitä videon sitten teen. Mutta tuota, aukastaanpa, minä olen edes katsonut, mitä täällä on täällä sisällä, että mitä täällä niin oikeasti on sitten loppujen lopuksi. Customer Service Cardi. Focus on Performance ja tässä on vähän jotain ilmeisesti panjopultti ja tiivisteitä. Sitten on jotain pakkausmateriaalia. Heitän se pois. Ja paketti nyt on ainakin vähän kärsinyt, mutta se ei niinkään. Pakkausmateriaalia, heitä laatikko pois. Laukas taas tosta vielä. Ja turpohan täällä tosiaan on. Ja se, että minkälainen tämä on, niin mulla ei itsellä ole mitään käsitystä näistä, minkälaisia näitä edes pitäisi olla. Eikä ole mitään ymmärrystä näistä muutenkaan, joten se, että minkälaista arvostelua minä tästä voit tehdä, mutta voi ainakin katsoa, että pitääkö speksit paikkansa, mitä siinä spekseissä on ollut. Ja joku varmaan seuraakin, itsekin seuraan Pasi 88 Pemarin turbo, Pemarin rakennuksia, niin siellä ne on käyttänyt niitä Max Speeding Rodsin kiertokankia. Ja ne on ollut ihan hyviä. Kiinan ahihan tämä tosiaan on, koska kiinalaisethan tämän varmaan on tehnyt. Mutta se, että minkälainen tämä on loppujen lopuksi, niin siitä ei mitään hajua ole. Siipi näkyy olevan siellä ja mallinumero tälle oli GT307. Ykkönen minun mielestä, eli niin sanottu karrettikopio, ahdin ainakin jossakin määrin. Mutta kun minä tästä mitään muuta osaa sanoa kuin vaan sen, että onko nämä tiukkoja ja mitata, niin katsotaan nyt, aukastaan nuo pultit ja katsotaan sitten miltä se vaikuttaa. Täytyy hakea työntömitta. No niin, minä sain työntömitaankin haettua ja katsotaan nyt, että mitä tässä ensiksi tässä ohjelapussa on. Tai mikä tämä nyt on tämän sisällä. Tosiaan sen verran, mitä minusta Max Speeding Rodsista katoin, niin 2006 ilmeisesti perustettu firma Kiinassa. Ja sittemmin, oliko 2009 vai mitä, niin aukas se, että myös tänne Eurooppaan ja Jenkkeihin ja ilmeisesti Australiaan omia officejaan, eli tai levittäytyneet tänne käsi sitten. Ja ilmeisesti heillä jonkunlainen oma niin sanottu kehitysosastonsakin on, mitä tuossa niihin heidän sivujansa kattelin. Eli
ei ihan semmoinen niin sanottu perus Kiinan ahdin varmaan tämäkään ole, koska ei tämä ihan Kiinan ahtimen hintainenkaan ole. Että tämän tuli Saksan varastolta mulle ja me katsoin Saksan varaston hinnat, niin tämän ahtimen hinta on semmoinen 400 euroa. Eli jos nyt puhutaan Kiinan ahtimesta, niin siinä vaiheessa se ei minun mielestä enää ole edes halpa ahdin. Että jos nyt ajattelee, että Holsetin, joka olisi vastaavilla, suunnilleen vastaavilla mitoilla, me voin puhua ihan puuta heinää, mutta minun mielestä HX35 on suunnilleen samaa kaliberiä kuin tämä ahdin on tässä. Ja niitä HX35 saapii suunnilleen 500-600 euroa. Ja varmasti käytettynä uutena saat jopa 400 euroa ostettua itsellesi. Mutta speksit tästä, mitä tässä pitäisi olla. Katsotaan, minun täytyy lunttaamaan täältä. No niin, mulla on tuossa lunttilappu vieressä ja sen avulla me voidaan tästä nyt katsella nämä speksit, mitä tässä pitäisi olla. Eli kompressoripuolen siipi tältä puolelta pitäisi olla 51 milliä, sisäpuolelta se pitäisi olla 71 milliä. Ja trimmi, mikä se ikinä lie onkaan, en ole edes kattonut, on 51,6, josta tulee AR 0,63. Sitten tältä puolelta, kun katsotaan tuon pakopuolen siipiä, niin pakopuolen siipi tältä puolelta pitäisi olla 54,8 milliä ja minun mielestä se pitäisi tuolta sisältä olla sitten niin paljon kuin 61 milliä, jos nyt oikein katon tuota taulukkoa. Siitä tulee trimmiksi 80,7, mitä ikinä se onkaan, ja AR on 0,82, joka ei kerro mulle yhtään mitään. Tosiaan vesijäähytteinen keskiö ja öljyhän tänne toki menee, liukulaakeroitu. Ja tästäkö nyt pikaisesti katsoo, niin tuossa ainakin tuossa öljypuolella niin näkyy pikkuinen röpö. En tiedä sitten, että tuohon on varmaan paluupuoli tämä puoli ja tämä puoli on painepuoli, niin kohtuu pieni reikähän tuossakin on tietenkin olemassaan, mutta jonkunlaista röpeilyä tuolla näkyy, valun jälkiä näkyy olevan tuollakin. En tiedä, onko hirveästi merkitystä, kun pois käsisestä tulee. Tietenkin sillä varmaan olisi ihan hyvä käyttää vinkua, jos sinne vaan saapii vinkun sillä lailla, että ei osu tuohon akseliin, mikä tuolla keskellä menee. Mutta minä aukasen tämän nytten, koska mä luultavasti joudutaan kuitenkin kääntämään toisin käsin tämä pesähomma tästä, niin on sama käyttää auki. Sitä en tiedä, että kuinka hyviä nämä pultit näissä on. Tietenkään nämä tartteni hirveän kovia nuo pultit ollakaan, mutta mulla on vähän pahoja kokemuksia kaikista Kiinan pulteista, mitkä mulla on ollut. Ne on yleensä ollut aika pehmeitä. Näistä nyt en ainakaan vielä hajonnut tässä vaiheessa. Ja naukasta tuon puolen vielä tuosta pakopuolisäin puolenkin. Että mien tuhoa siipiä tässä, kun niitä pyörittelen. Nämä oli paljon löyhemmässä. Jonkunlainen rasva täällä onko? Täytyy ottaa näköjään hanskat kätteen. Joo, pakopesä on ainakin suht koht pienehkön oloinen siihen, mitä vertaa tuohon meikäläisen, tai ainakin tuntuu, vertaa meikäläisen Holsettiin. Mutta tässä niinku ihan siistin näköinen, ei mitään ihmeellistä niinku tässä näy. Siis semmoista, että tosi siistit valut ainakin on tuolla ja ei mitään röpeilyä näy tuolla pakopesässä. No niin, sitten. Sitten meidän pitäisi saada lähteeköhän tuo tuosta niin irti jotenkin suoraan vai?
Niin haluaisi hajottaa tätä. Pannaanko tuo pakopesä pakasin vielä tuonne? Ei välttämättä hajoteta tuota koko paskaa. On tuo siipi vaan tuossa nyt semmonen, mikä pelottaa. No lähteehän se sitten, kun vähän sopi tästä niinku reilusti nostettua. Noniin. Ja siellähän oli jokulainen tiivistäjä. Tiivistihän meni sitten rikki. Itse asiassa ei ollut kyllä kokonainen tiivistä. No niin, no ensimmäinen tavallaan mistä miksi nämä karmaan kannattaa käyttää auki, niin täällä oli tämmönen tiiviste välissä, joka ei todellakaan ole kokonainen tiiviste ollut. Et tuosta se varmaan, en tiedä mistä se on mennyt poikki. No, se on kenties ollut tarkoitus, että se on ollut tuolla kokonaisena, mutta kuten tästäkin näkyy, niin entä tarkentaako se siihen? Siellä on ollut tämmöinen. Elikkä laatu suorastaan huokuu tästä. Mutta tämä nyt ei ole sinänsä varmaan mikään ongelma, että kun tänne lyöpii vaan tiivisten liiman väliin ja panee sen takaisin. Kompressoripuolen tästä, niin naarmunenhan tämä on. Ei ole mikään semmoinen, niin kuin sen kuvittelisi olevan, eli täysin virheetön. Mutta en tiedä, onko se nyt mitään merkitystä. Täällä nyt on täällä siiven vieressä on jonkunlaista naarmua jo olemassa heti lähössä. Jonkun sortin pilletistähän tämä on tämä siipipyörä tehty, koska täällä näkyy jäljet tuosta CNC-koneesta. Mutta mitä tulee niihin mittoihin sitten, niin tämän piti olla muistaakseni se 51 milliä. 50,8 näyttää mulla tuo. Aika lähellehän se varmaan on sitä. Ja alaosa on sitten niin paljon kuin 71, niin 70,8. Toki tämä meikäläisen työntömittakaan ei varmaan ole mikään kaikkein tarkin. Elikkä ne tiedot pitäisi paikkaansa. Tuo siipipyörä näyttää semmoiselta ihan ok-näköiseltä. Niin tällä on meikäläisen silmään, sitähän ei niin en osaa siitä sanoa sitten yhtään mitään, että minkälainen tuo loppujen lopuksi on laadultansa. Mutta on se jotenkin hieno näköinen, kun se on tuo värin. Pakopuolen siipi, mitataanpa sekin. Mitenkään mä saisin sen, mä sen tuohon melkein. Niin tosiaan tässä. Saako niitä siihen kameraan jotenkin, että se ei peilaisi. Niin tuommoisia naarmuja näkyy. Esimerkiksi täällä näin on jonkun verran ja tossa noin, että en ehkä sormella edes tunnu. No joo, tuntuu täällä ihan selvät naarmut tuossa esimerkiksi, että kynnelläkin tuntee. Mutta se, että onko mulla mitään merkitystä, niin minä en sitä tiedä. Mutta sitten tämä toinen puoli. Katsotaan mitä se sanoo. Se piti olla muistaakseni 61 tuo sisäpuoli. No se on 60,8, eli saman verran 0,2 vähemmän mitä sanoo. Ja tämä pitäisi olla 54,26, kun se nyt oli. No tämä pitää paikkansa. 54,8, eli se on justiinsa se, mitä se sanookin tuossa. Mut semmonen ahin sieltä tuli ja tämä on tosiaan tarkoitus laittaa sitten seuraavaan autoon. Tosiaan mitä mulla tuossa nyt jäi äsken katsomatta tai mitä mä huomasin, kun mä kasasin tätä, niin pakopuolen pultit näkyy olevan rosteria, eli ne nyt on ainakin suhtkot laadukkaat pultit luultavasti, koska
rosteri on aina kovempaa kuin normin pultti. Tuolla kompressoripuolella tuskin niitä starttee hirveän kovat ne pultit edes ollakaan. Mutta minä laitan tähän nyt vielä lopuksi näitä mittoja näistä aukoista, mitä tässä nyt oli.